final, we saw the same bit that we'd looked to see. We saw your individual level raise back up. What changed? You just felt it? I don't know. We just play our game and try to play good. Okay, but let me ask you this. Vittu, toi on pistoja! Mä en jaksa, vittu. Mä tiedostan sen, että mä pelaan tällä hetkellä tosi huonosti, koska mä en osu mihinkään. Mut se... Kaiva kuvetta. Ei vitossa. Ei vitossa. Ei vitossa oikeesti. Toisusta saat kiinni siihen. No niin. Siis mut toi on maagiset sanat, kaiva kuvetta. Eli mennään uusi samaa. Go. Go, let's go. Close. Underfall. Dead. Good. Stairs. One is jungle. Shoot. Nice, Gary. Where? Almost short. Okay, in lot. Vittu, tää peli on paska, vittu!